Moro YouTube, Vods tässä taas pitkästä aikaa ja mä oon vähän muuttunut viime kerrasta. Mä oon myynyt Devilit ja vähän kaikkea muuta. Ja mä oon saanut Emerald Blockin treen, koska mä tein sen Crystal Seedistä ja ACD Seedistä ja Ruby Blockin. Mä tein sen Crystal Seedistä ja Dream Blockista. Ja tästä on tulossa mun shoppimaa. Ja tässä on vähän rariseed-päkkejä. Niin tähän tulee shoppia ihan kauheasti. Mä vaan tarttisin vähän signejä. Mut niitä pitää tehdä vielä. Eli se on vielä vähän kesken. Tästä tulee shoppimaa ja tämän nimi on KEFX. Ja tänne tulee yhteenlaskettuna 48 shoppia. Eli niin sanotusti sillä tavalla, että 480 paikkaa, mihin voi dropata jotakin kamaa. Eli nyt mä ostan mahdollisimman paljon näitä rariseed-päkkejä ja niin laitan niitä sitten sinne shoppiin. Ja ei tässä niinku mitään muuta erikoista, että mä teen tätä shoppimaata ja sori kun ei ole pitkästä aikaa tullut videota, tässä on ollut varmaan joku kuukauden tauko. Ja no ei tässä nyt niinku mitään muuta, että moro YouTube.